No niin, Kaisa, kerro kuuluville. Teemu, miltä se nyt tuntuu? Täällä ihan hyvältä. Puuta, maistuu hyvä. Mä oon vieläkin kipeä. Joo. Joo. Peter, miten meni? Täällä ei kuulu meikkiä eikä mitään päällä. Nyt mä oon tommosen heti aamutuimaan kysellä. Ja taas. Nyt mä ymmärrän, miksi se videosta on niin paljon editoitavaa. Lauantai-ilta hotellilla. Ei ole paljon tullut kuvailtu yhtään mitään, koska mä oon huoltanut 3 jätkää, enkä ole yksinkertaisesti jaksanut kameraan tarttua, mutta tässä ehkä näkymää hotellihuoneesta, joka on äärimmäisen siistissä kunnossa. Kuten näkyy. Mä laitan kuvaa sotkena mun peri. Just pesäsin kun lähi. Just äsken 5 minsaa sitten. No. Hyvä kun ehtii niinku, tai pystyy kävelemään täällä suoraan. No, maalaillaan kohta lisää värejä ja sen sellaista. On tää niin jännittävää tää kilpailijoiden touhu. Katsotaan mikä veistot se on. Hyvä Peter! Mitä makee tuplaseesta? Hyvä Peter! Jep, sunnuntaina kisareissun jälkeen palattiin Helsinkiin. Täällä on GB-tiimin tällaiset after partyt Hotelli Presidenti Suitessa. Onko hyvä fiilis? Onko hyvä fiilis? Ihan Esko Ahon näköinen jätkä haastattelemaan. Esko Aho. Sitten tuolla on meidän toinen NS-huoltaja, kuvaaja. Vähän huonosti hois hommansa. No. Joo, tällaista. Petteri, lopeta se naisten iskeminen ja kerro jotain kameralle. Yritä vaikka irvistää. Kerro elämässä. Sä tiedät, mutta sit ei tuu mitään. Sä oot harjoiteltu, mutta ei onnistu. Siellä on overall voittaja ja niin. Ei kun tuolla on overall voittaja, sori. Joo, näin. Lopetetaan.